Nauhoitus on päällä. Hei vaan! Meillä on tänään vieraana Minna Juntunen, joka työskentelee Business Director tehtävässä The Volkshotel Konepajassa. Lämpimästi tervetuloa, Minna. Kiitos. The Volkshotel Konepaja on todella mielenkiintoinen tapaus. Hotelli avasi ovensa lokakuussa 2020 ja sijaitsee siellä legendaarisen Vallilan konepajan ytimessä. Ja hotellissahan on lukuisia eri huonetyyppejä, kuntosalia, vähän saunaa, kattoterassi ja ravintola, jota pyörittää luonnollisesti tähtikokki. Ja Minna, kiva, että löysit aikaa tulla juttelemaan meidän kanssa. Kiitos kutsusta. Kiva olla täällä. Haluaisitko Minna kertoa vähän sun taustasta ensin? Miten sä oot päätynyt Volkshotelliin ja mikä sun matka sinne on niin sanotusti ollut? No, tämä on ollut tämmöinen ajautumisten yhteissumma loppupeleissä, että matkailualalla on oikeastaan ollut koko ikäni, että alkuvaiheessa opiskelun ohessa ajauduin lentokentälle töihin ja siellä pyörin monta vuotta ja sitten näitä sattumuksia siinä matkan varrella kun sattui, niin sitten myyntihommiin päädyin Restel-hotelleille. Eli silloin Kumulukset ja Holiday Innit ja Rantasipit tuli siinä tutuksi ja siellä aika monta vuotta sitten olinkin nimenomaan myynnihommissa ja siihen asti, kunnes sitten Scandic-hotellit osti ja siinä oli sitten oma ura jo edennyt sen verran, että olin siinä sitten vastasin koko yritysmyynnistä ja kattelin siellä sitten, että saatiin kaikki pakettiin ja siirrettyä toiminnot Scandicille ja siinä sitten katoin, että olisiko nyt hyvä kohta kokeilla jotain muuta kuin ketjutoimintoja ja hyppäsin vähän tämmöisen yksityisemmän yrityksen, majoitusyrityksen pariin ja siellä sitten yritys, joka itse asiassa on tuon Valo-hotellin perustanut, niin silloinen alkuperäinen yritys, joka Valo-hotellia tosissaan perusti, niin, mutta en ollut niinkään siinä Valo-hotellin toiminnoissa mukana, vaan sitten siellä oli tämmöinen kalustettujen huoneistojen yksikkö, jota sitten vedin siellä puolella ja sitten iski korona siinä sitten muutaman vuoden jälkeen. Kaikki tiedämme, mitä se teki alalle ja olin sitten muutaman vuoden pois alalta ja sitten itse asiassa huomasin ihan varmaan jostain Duunitorin tai jostain sivustolta, että The Volkshotel Konepaja hakee silloin oli myös niin kuin myynti- ja markkinointipaikka auki, niin sitten ihan yleisen haun kautta sinne sitten ajauduin ja päädyin ja siellä nyt sitten 2,5 vuotta suunnilleen ollut ja hommat sielläkin sitten edennyt niin, että nyt vastaan tosissaan sitten sekä hotelliliiketoiminnasta että sitten meidän ravintolan liiketoiminnasta. Niin just. Ihana tuommoinen ajautumisten tarina. Kyllä. Ja tällä alallahan se monesti itse asiassa on sitä, että koskaan ei tiedä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Hei, kertoisitko sä meille myös tuosta Volkshotellin konseptista? Joo. Volkshotel on yksityinen, täysin suomalaisessa omistuksessa oleva hotelli ja siinä on alun perin jo ollut ajatus se, että halutaan sinne niin kuin sisustukseen jo siitä ympäristöstä saada vaikutteita ja sehän on se alue, missä se sijaitsee, niin on tosi historiallinen. Siinä on VR aikanaan toiminut ja sieltä niin kuin on myös siihen varsinaiseen konseptiin sitä ammennettu niitä asioita, että on haluttu hakea semmoista elämyksellisyyttä ja muistijälkeä sitten vieraille, että he ainakin tietää, kun he aamulla hyvästä sängystä siellä herää, että missä he ovat. Niin se konsepti oikeastaan perustuu semmoiseen elämykselliseen, että halutaan erottua siitä semmoisesta ketjujen samankaltaisuudesta kaupungissa kuin kaupungissa. No tämä onkin se syy, miksi sä oot täällä meidän vieraana tänään. Hyvä. No sullakin on sitten tosissaan tätä työkokemusta muutamia vuosia kertynyt. Niin mitkä on ollut tämmöiset hotellialan isoimmat teknologiset murrokset sinä aikana, kun sä oot työskennellyt hotelleissa? No onhan tässä menty tosi huimia harppauksia niin kuin 15 vuoden aikana, melkein 20 vuoden aikana, että silloin vielä kännykät vähän haki tulemistaan ja kaikki niin kuin miten varaukset tehdään ja kyllä ne silloin matkatoimistot oli isossa roolissa silloin kun on itse aloittanut ja se, että nyt kaikki se tieto on ihan eri tavalla saatavilla ja se kokonaisuudessaan se kilpailu ei ole enää niin paikallista näiden erilaisten alustojen kautta,
vaan että se on paljon niin kuin laajempaa kuin mitä se on ehkä ollut silloin 10, 15, 20 vuotta sitten. Että kyllä se on ison muutoksen tuonut tullessaan. Ja aika kivasti sä tossakin jo toit esiin sitä, että sä ajattelet selkeästi tulee asiakaslähtöisesti. Eli että asiakas pystyy katsomaan paljon enemmän noita ja vertailemaan ja pohtimaan niitä omia valintojaan. No miten teillä tuolla Folksissa sitten teknologia ja ihmisen roolit, kun mennään tämmöiseen muuttuvaan majoitusalan maisemaan, niin millä tavalla nämä on teillä tällä hetkellä? No meillä on perusajatuksena on se, että pystytään oikeasti kohtaamaan ihminen ihmisenä ja halutaankin, että se on se, millä me tuodaan sitä muistijälkeä myös sinne niin kuin meidän vieraille, että me muistetaan ne meidän vieraat ja ollaan semmoisessa niin kuin henkilökohtaisessa vaikutuksessa siinä, kun vieraat saapuu ja myös siinä sitten tietysti heidän viipymän aikana, että autetaan. Mutta siinä toki se teknologia siellä taustalla sitten auttaa meitä siinä jo ihan sieltä niin kuin varausvaiheesta, että pystytään niin kuin tekemään ne asiat mahdollisimman helpoksi sille meidän vieraalle. Et sen on helppo tehdä lennosta kännykällä varaukset tarpeen tulleen, mutta sitten hän kuitenkin saa sen henkilökohtaisen palvelun siellä hotellissa. Sä mainitsit tuon henkilökohtaisen palvelun, niin pystyttekö mittaamaan sitä jollain tavalla? Onko teillä mittareita sen henkilökohtaisen palvelun onnistumisen suhteen? No kyllähän niin kuin, toki kerätään itse arvosteluja, niitä tulee myös noiden alustojen kautta, että niitä hyödynnetään tosi paljon. Et itse tehdään enemmän semmoista niin kuin täsmäiskua asiakaspalvelun osalta ja siitä, että miten meidän vieraat sen kokee. Mutta että kyllähän tämä teknologia myös tuo sit sen, että tuolla alustoilla hyvinkin aktiivisesti kerätään sitä asiakaspalautetta, mitä me sitten taas itse seurataan tosi tarkkaan ja tehdään tarvittaessa sitten muutoksia suuntaan tai toiseen sen pohjalta. Ihan mahtavaa. Sitten kun mietitään, säkin oot tuossa asemassa ja varmasti mietit tulevaisuutta, niin miten teillä niin tuommoisessa strategiatyössä huomioidaan tämä nopeasti muuttuva niin kuin liiketoimintaympäristö ja sitten tämä teknologinen kehitys. Ja toki teidän liiketoimintaympäristössä monet tietävät, että Konepajan alue on ollut vähän remontissa, niin jos ei siihen puututa, mutta sillä yleisesti, että kun sä teet tulevaisuusskenaarioita, niin miten te huomioitte nämä? No ensinnäkin enää ei riitä, että siellä on yksi skenaario rakennettuna, vaan niitä pitää olla A, B, C, D ja vielä Ekin versio olemassa. Ja myös sitten vielä tämmöinen jonkinnäköinen jokeri siellä kirsikkana kakussa, että mikään ei ole enää varmaa. Ja toisaalta sitten taas myös se, että niin kun teknologia mahdollistaa ne vähän nopeammat muutokset siinä matkan varrella, että se ei ole enää niin, että sitten ruvetaan lähettelemään fakseja ympäriinsä ja yritetään saada jostain sitten lupaa ja tietoa, että tietyllä tavalla se toki tulee se meidän etu siinä, että kun ollaan yksityinen toimija, niin me ollaan aika ketteriä myös tekemään niitä muutoksia siinä sit matkan varrella, mutta kyllä siellä täytyy olla koko aika ajan hermoilla erilaisista ohjelmistoista ja muista, että millä voidaan sitten niin kun ensinnäkin pysyä mukana siinä kilpailussa, mutta myös tarjota sitä parasta mahdollista palvelua meidän vieraille. Ja toi on siis varmastikin tätä päivää, että joutuu tekemään useamman eri skenaarion. Kyllä. Toki sitten joutuu varmasti myös valitsemaan, että mitä toimenpiteitä nyt tehdään, jotta... Joo, ja lennosta tehdä muutoksia siinä sitten matkan varrella. Just näin. Miten se näkyy päivittäisessä johtamisessa, että miten teidän henkilökunta pysyy kartalla näistä skenaarioista ja miten ketteriä he pystyvät olemaan? Että useinhan on tietyt raamit, missä toimitaan, mutta mä oon ymmärtänyt, että teillä on ne raamit on vähän joustavia. Joo. No, tietysti ihan kaikkia skenaarioita ei sinne niin kuin henkilöstölle aina kannata viedä eikä viedäkään, mutta sitten tietysti niin kuin yritetään. No, se teknologia on siinä tietyllä tavalla tukena, että se on tosi tärkeää sitten, että oma henkilöstö tietää koko aika, että mitä ohjelmia on käytössä ja osaavat niitä käyttää ja mikä se tarkoitus ja niin kuin
tavoite siellä on. Et ehkä pitää sen niin kuin, yhteisen tavoitteen siellä koko aika mahdollisimman kirkkaana, niin sitten tietyllä tavalla jokainen saa kuitenkin siinä meidänkin vastaanotossa tuoda sen oman persoonansa ja tehdä sitä just vähän sillä niin kuin omalla twistillä, että se ei ole niin semmoista, että kaikki tulee jostain konseptikäsikirjasta suoraan, että kaikkien pitää toimia tosi samalla lailla, vaan että se oma persoona myös niin kuin meidän henkilöstöllä saa näkyä siellä. Toi on aivan ihanaa. Aito palvelu lähtee ihmisten persoonasta. Voitaisiin tästäkin puhua siis vaikka tunti, mutta ei mennä nyt siihen. Otetaan uusi nauhoitus ja tehdään sitten tästä ihmisen persoonista palvelussa. Johtamisesta. Mitkä taidot johtamisessa tällä hetkellä korostuu ja mitä sä luulet, että mitä 5 vuoden päästä? Mä sanoisin, että tällä hetkellä korostuu varmaan semmoinen verkostoituminen ja semmoinen, että pystyy yhdistelemään ihmisiä ja asioita myös niin kuin yli alan rajojen tietyllä tavalla, että se ei ole enää, varsinkin niin kuin majoituspuolella, niin mä näen itse, että se majoituspaikka on sille vieraalle ehkä enemmänkin semmoinen portti siihen niin kuin matkustuskokonaisuuteen. Ja sitten, että siellä pystytään löytämään erilaisia ihan paketoinneista ja tuotteistuksesta lähtien erilaisia niin kuin kokonaisuuksia. Ja se on ehkä se johtajan niin kuin rooli myös siinä, että pystyy skauttaamaan vähän niitä, niin kuin, että mitä ne vois olla ja yhdistellä ihmisiä, koska nekin tulee sieltä niin kuin ihmisistä kuitenkin se yhdistyminen. Mutta myös sit tietysti tosi tärkeänä on se, että osaa rakentaa itsensä ympärille semmoisen mahdollisimman niin kuin tasapainottavan tiimin. Itse on hyvin semmoinen, mitä mä nyt sanoisin, numero- ja Excel-orientoitunut, niin mulla on tosi tärkeää, että mulla on sit ympärillä ihmisiä, jotka niitä pehmeitä arvoja ja niitä koko aika valvoo, ettei se lähde nyt liian yksioikoiseksi se tekeminen siellä niin kuin kokonaisuudessa. Et kyllä se, niin kuin, se ei ole tämän ajan vaan juttu, vaan että se on kokonaisuudessa, että osaa rakentaa oikeanlaisen tiimin siihen tekemään sitä hommaa. Toi on suurta fiksuutta. No hei, kun me ollaan tietysti Joelin kanssa tuolla Haakaheliassa opettajina, niin mitä sä näet, että mitkä on semmoisia keskeisiä asioita, mitä meidän pitäisi nyt Haakaheliassa opettaa, että sulla olisi 10 vuoden päästä siellä edelleen se mahtava tiimi ympärillä? Supertähtiä peräti. No mä en tiedä, miten sitä voi opettaa, mutta ehkä niin kuin painottaa semmoista tietynlaista empaattisuutta, että osataan myös jatkossa kohdata ihmiset ihmisenä ja kuunnella sitä, että mitä se oikeasti se vieras hakee ja ehdottaa niitä asioita. Että se ei ole pelkästään sitten jatkossa esimerkiksi tekoälyn niin kuin tekemää ehdottelua. Että sieltä ei saa hävitä semmoinen inhimillinen tatsi, että ehkä tässä niin mun täytyy tulla sitten kyllä teidän kursseille, että semmoisia pehmeitä arvoja varmasti niin kuin jatkossa täytyy. Kyllä, just näin. Tietyllä lailla, miten ihmisten kanssa toimitaan. Toi on tärkeä asia ja tästä on itse asiassa paljon tälläkin hetkellä uutisissakin puhuttu. Okei, mahtavaa. Nyt päästään tänne ehkä meikäläisen intohimon alueelle, eli teknologia ja miten se mahdollistaa tai korvaa. Ja se on oma ajatus ja toive, että teknologia nähtäisiin enemmän tämmöisenä tukielementtinä, eikä niinkään, että robotti tulee ja vie periaatteessa sitten ihmisen työn. Vaikka sitäkin testataan, mutta ollaan todettu, että ei se tule viemään moneen vuoteen ihmisen rooli. Mutta Volkshotelin teknologia, haluaisitko kuvailla, että miten se teidän niin kuin teknologia rakentuu, miten te hyödynnätte sitä, mitkä on ne pääpointit, mihin te koette, että se mahdollistaa se teknologia sen onnistuneen elämyksen? No se oikeastaan lähtee siitä, edelleen palaan siihen, että kun ollaan yksityinen toimija, niin meillä ei ole kauhean isoa semmoista niin kuin myynti- ja markkinointikoneistoa. Eli siinä tietysti niin kuin hyödynnetään teknologiaa, että me näytään siellä alustoilla, missä sitten aika monet käy sitä vertailua tekemässä. Siitäkin voidaan sitten ottaa eri sessio, että mitä mieltä olemme näistä alustoista kaiken kaikkiaan, mutta että se on semmoinen tarpeellinen, missä täytyy yksityisen toimijan varsinkin olla, että pääsee näkyviin ja pääsee sinne vertailulistoille niin sanotusti. Mutta sitten siinä kohtaa, kun se varaus on tehty ja vieras on sitten meille tulossa, niin kyllähän se niin kuin teknologia siellä tällä hetkellä, me nähdään sitä historiadataa ja osataan sitten
me tykätään tehdä pieniä huomionosoituksia esimerkiksi meidän vieraille, niin me pystytään sieltä jo sit seuraamaan, että mitä hän on vaikka nyt, mitä hän on edellisenä kerralla jotain kertonut meille, voidaanko me sitä hyödyntää tässä niin kuin tervetuloa takaisin muistamisessa tai muuten. Ja sitten myös tämmöisessä niin kuin sen asiakaspolun varrella, että erilaisia palvelumahdollisuuksia halutaan avata sit tietysti sille meidän vieraalle, että hän saa siitä viipymästään sit mahdollisimman paljon ja kattavasti irti, että osataan sit aina muistutella ja ehdotella erilaisia asioita. Ja sitten tietysti siinä sitten sen jälkeen, kun hän on sitten lähtenyt, niin vielä siinäkin kohtaa sitten niin kuin halutaan jollain tavalla ehkä huomioida sitä ja toivottaa sitten tietysti tervetulleeksi uudestaan sinne meille. Että on semmoinen, missä me itse asiassa tällä hetkellä Folksilla koko aika tehdään työtä, että miten me voidaan vielä paremmin sen teknologian avulla niin kuin palvella niitä meidän vieraita. Että se on yksi meneillään oleva projekti meillä. Että halutaan siinä vielä tulla paremmaksi, mutta ei niin, että se menee siihen, että robotit siellä vastaanottaa, vaan että ihmiset vastaanottaa edelleen. Kyllä. Paras teknologiahan on semmoinen, mitä asiakas ei huomaa. Just näin. Että se niinku tukee sitä asiakaspolkua, sitä asiakaskokemusta ja sitä porttia sinne elämykseen. Ja sitähän me tehdään myös Haakaheliassa. Me tutkitaan niitä mitä näitä on tämmöisiä kosketuspisteitä, missä asiakas tekee varauksen, saapuu paikalle, lähtee ja hän ei edes huomaa, mitä kaikkea siinä taustalla periaatteessa tapahtuu. Kyllä. Tekoäly. Siitä juteltiin edellisessä jaksossa oikein pitkästi ja hyvin tämmöinen kuuma peruna. Niin miten tekoäly näkyy teidän toiminnassa? Näkyykö se? Onko teillä otettu sitä käyttöön? Millaisia ajatuksia? Ollaan otettu hyvin pienimuotoisesti käyttöön. Että kyllähän se helpottaa semmoisessa niin kuin arjessa tietyllä tavalla tekstin tuottamista tai antaa ideoita tai pystytään ehkä, jos toimistolla nyt ei ole ketään kenen kanssa sparrailla, niin sä voit tehdä sen sparrailun tekoälyn kanssa. Mutta se niin kuin ei varsinaisesti meidän vieraille kyllä tässä kohtaa vielä näy. Että ei ole niin pitkällä ei olla vielä, että se olisi siellä niin kuin teknologiassa suoraan mukana. Toki varmasti jossain meidän käyttämissä teknologioissa käytetään tekoälyä, mutta ei niin, että me itse sitä suoraan käytettäisiin niin kuin asiakastyössä. No niin. No siihenkin varmaan palataan tuonnempana sitten. Kyllä. Ja ollaan aina avoimia vähän sparrailemaan näiden teknologiaratkaisuja ja tekoälyn suhteen, varsinkin kun tulee asiakaskokemuksesta ja elämyksestä kyse, niin palataan niihin sitten myöhemmin. Ja personointihan on hyvin oleellinen asia, mihin tekoälyä hyödynnetään tänä päivänä, että teillä on sitä dataa, niin kuin mainitsit, siihen laitetaan tämmöinen tekoälypalikka, niin 1-2, niin siellä tiedetäänkin aika paljon enemmän siitä asiakkaasta kuin mitä ehkä ihminen Excelistä välttämättä saattaisi saada irti. Kyllähän se niitä mahdollisuuksia tuo ihan huimasti, että se pystyy just katsomaan sieltä vaikka, että joku vieras on edellisellä kerralla, tiedetään, että hän on työmatkalla ja varaa vaikka kasvismenuuta aina ravintolasta, niin sitten siinä kohtaa, kun hän tekee seuraavaa varausta, niin tekoälyn on helppo sitten ehdottaa vaikka etätyöskentelypisteitä tai suoraan tehdä niin kuin ehdotusta, että varataanko tämmöinen menu ravintolasta ja siellä on tämmöiset päivän erikoisuudet ja muut, että kyllähän se sitä niin kuin varmasti harppauksia vie myös siinä eteenpäin, mutta ja tietyllä tavalla se, että kun tuossa aikaisemmin mainitsin, että me halutaan sitä paikallisuutta ja nyt tuossa varsinkin konepajalla, kun siellä on tosi paljon historiaa ja se tuo sitä tarinaa, niin siinä on varmasti myös semmoinen paikka, missä voitaisiin jatkossa tekoälyä vielä paremmin hyödyntää, että saataisiin sitä tarinaa kerrottua paremmin sinne meidän vieraille. Mahtavaa. Oliko Maijalla tähän aihepiiriin mitä kommentteja vai siirtäänkö eteenpäin? Ei, mä oon vaan niin mykistynyt, kuinka ihanasti Minna meille puhuu tuosta heidän hotellistaan ja kuinka susta kuuluu koko ajan toi sun, että sä oikeasti niin kuin miten sä ajattelet sitä, miten sä ajattelet niitä ihmisiä, miten sä ajattelet sitä aluetta ja niin se on jotenkin ihanaa tämmöisessä keskustelussa, kun se tulee esiin. Kiva. Joo, Folks Hotel on yksi lemppareista. Ihan on 3 yöpynyt ja parhaat unet saanut Folks Hotellissa. Tämä ei ole maksettu mainos, vaan tämä on ihan omaan kokemukseen pohjautuva mainintaa. Asiakasodotukset ja personointi, tuossa vähän aasinsiltaa tähän personointiin, niin teillä henkilökunta on vahvassa roolissa. Joka kerta kun käynyt siellä, niin lämmin vastaanotto ja siellä kun otetaan se vieras vieraana. Ja kaikki vieraathan on erilaisia.
ja te huomioitte senkin. Ja yleensä sitten nämä erilaiset tarpeet sun muut tulee sitten huomioiduksi. Mutta miten tämän päivän, sanotaan nykypäivän asiakas tai vieras, heillä on aika erilaiset odotukset kuin ehkä 10 vuotta sitten. Niin miten teillä nämä tämmöiset ennakko-odotukset kohtaa sitten tämän realiteetin? No varmasti siinä tietyllä tavalla, että jotkut hakee ekologisuutta ja jotkut hakee luksusta ja jotkut hakee elämyksellisyyttä. Että siinä tulee tosi isoon rooliin se, että miten hyvin me oikeasti tunnetaan ne meidän vieraat. Et silloin voidaan kertoa siinä vastaanotossakin, koska jokaisen kanssa kerrotaan tai käydään se semmoinen kohtaaminen siinä, kun tulee vieras siihen sisäänkirjautumiseen, niin se, että mitä asioita siinä henkilökohtaisesti kerrotaan sille vieraalle, niin se on se niin kuin avainpaikka myös sen suhteen. Ja se, että niin kuin, personointia kaiken kaikkiaan, että siellä on toki teknologia vahvasti taustalla, mutta että meillä on aika pieni se kuitenkin se meidän vastaanoton tiimi, niin todennäköisesti siinä on sitten varsinkin näiden kantisten osalta niin ollut kohtaamisia aikaisemmin, niin jo semmoiset pienet asiat kysytään, mitä koiralle kuuluu tai tämän tyyppiset, niin ne on ne, mitkä jää oikeasti siinä sitten niin kuin mieleen myös sille vieraalle. Joo. Ja kyllä ilahduttaa, kun tavallaan tunnistaa, että hei, että minä olen käynyt täällä aikaisemmin, kyllä. Minut muistetaan, niin se jos joku on hintansa väärti jo sitten siinä vaiheessa, että mahtavaa kuulla se. Ja joo, ja tässähän tulee just se, mitä se joku erittäin viisas ihminen on joskus sanonut, että ihmisethän ei muista, mitä sä sanoit, vaan sen, miltä sä sait niistä niinku tuntumaan. Kyllä. Eli tavallaan se tunne on kuitenkin se, mikä sieltä nousee. Niin. Mainitsit kestävyyden tuossa, ja teillähän on tämä Good Travel Seal-sertifikaatti, ja varmasti muitakin voit mainita siitä, mutta miten se sitten tämä kestävyyden korostaminen sitten näkyy siinä itse asiakaskokemuksessa, että onko teillä jotain tämmöisiä vihreitä elementtejä, niin sanotusti vihreitä elementtejä sitten läpi tämän asiakaskokemuksen? On, joo. Me ollaan nyt itse asiassa 3. vuotta myös. Meillä on STF-merkki, eli Sustainable Travel Finland-merkki myös hallussa, ja tietyllä tavalla se niin kuin näkyy siinä asiakaspolulla koko ajan sen matkan varrella, eli esimerkiksi varsinkin ulkomaalaiset niin mieluusti ostavat pullovettä, mutta halutaan heille sitten kertoa suomalaisen veden puhtaudesta, ja meillä on siellä hanoja, mistä saa myös vastaanotosta otettua omaan pulloon vettä. Ja sitten ihan huonesiivouksen osalta siellä tietysti niin on samalla tavalla kuin muissakin hotelleissa on näinä päivinä, että joka päivä ei pyyhkeitä vaihdeta tai lakanoita vaihdeta, ellei vieras toki sitten näin toivo, mutta kerrotaan myös siinä sitten, että ihan näistä niin kuin vastuullisuusasioista johtuen, niin sen mukaan, miten vieras sen itse kokee, että vaihdetaan, mutta niin kuin joka päivä automaattisesti ei näitä tehdä, ja kerrotaan kierrätyksestä. Meillä on tämmöinen ihana yhteiskeittiö, mikä on meidän vieraiden käytössä ympäri vuorokauden, niin siellä on kerrottu sitten vielä vähän tarkemmin jätteiden lajittelusta ja muusta. Et halutaan lisätä sitä tietoisuutta. Meilläkin on noin puolet vieraista tulee muualta kuin Suomesta, niin niissä ei välttämättä kaikissa maissa olla ihan yhtä pitkällä näissä asioissa kuin Suomessa. Niin halutaan jakaa sitä tietoisuutta ja näyttää konkreettisin esimerkkejä, että mitä se tarkoittaa käytännössä. Toi vesiasiahan on tosi konkreettinen teko. Yksi, mihin törmäsin Münchenissä reilu vuosi sitten, niin asuin hotellissa, missä oli myös hyvin ajateltu kaikkia näitä asioita, niin siellä oli tämmöinen systeemi, että jos että sinun huonettasi ei tarvitse siivota joka päivä, että jos skippaat huomisen siivouksen, niin saat 15 € voucherin. Joo. Eli tämmöinen, että ne on jollakin tavalla laskenut sen, että miten asiakas tavallaan palkitaan siitä niin kuin vihreästä teosta. Joo. Tyyliin. Niin mun mielestä se oli aika jotenkin, mä en ollut koskaan aikaisemmin tämmöistä törmännyt, niin voisiko teillä vielä ehkä lisätä sitä konkretiaa jollakin tavalla? En tiedä, onko toi se oikea tyyli tai mitä, mutta... Joo, kyllä me näitä itse asiassa ollaan ihan vastaavia tässä niin kuin mietitty ja pyöritelty, että millä me voidaan vielä paremmin motivoida ne meidän vieraat osallistumaan tähän niin kuin vihreisiin talkoisiin. Että tämä on yksi hyvä niin kuin vaihtoehto, mitä voidaan kokeilla.
kyllä jatkossa. Tai jonkinnäköistä niin kuin motivointia, että ne oikeasti herättää vähän ihmisiä oikeasti ajattelemaan, että mitä sitä nyt niin kuin, mitä se tarkoittaa, jos sä joka päivä haluat puhtaat pyyhkeet. Joo, me ollaan tässä hankkeessa Finnish Hotel of Tomorrow, niin tässähän on mietitty myös tällaisia, että entä jos siellä onkin hotellihuoneessa kuntopyörä, mistä tuleekin sähköä. Tiedätkö siis, että me ollaan viety näitä ajatuksia aika pitkällekin tämän hankkeen puitteissa, että mitä kaikkea voisi olla. Että sitten jos asiakas polkee oman tarpeensa, sähkön tarpeensa verran, niin hänen huonehintaa tiputettaisiin. Me ollaan niinku tämmöisiä kaikkia aivan skenaarioita tehty, että mitä kaikkea voikaan tulevaisuudessa niinku tällä saralla vielä olla. Kyllä. Niin, tämmöiset pikaiset suihkut versus sitten, että jää maleksimaan sinne ja hyvin, hyvin moniulotteisesti tutkitaan näitä, koska niistä varmasti on sitten hyötyä toivon mukaan ainakin sitten jatkossa. Jälleen kerran pelaa vähän noihin aikaisempiin jaksoihin, kannattaa käydä kuuntelemassa ne ehdottomasti, niin tämmöiset automaattihotellit ja itsepalveluhotellit, niitähän on ollut jo ties kuinka kauan, muutamiakin hyviä esimerkkejä Suomesta pelkästi, mutta miten itse koet näiden tämmöisten niin kuin kohteiden, hotellien, joissa vieras ei niinkään kohtaa sitten sitä henkilöä, vaan ehkä kaikki viestintä ja kaikki mahdollinen tapahtuu siellä digitaalisessa maailmassa, niin teillä on kumminkin hyvin henkilökohtaiseen personoituu kohtaamislähtöiseen toimintaan tämä teidän malli, niin miten sä näet nämä automaattihotellit? Musta se on ihan, en yhtään sano, että siinä olisi mitään huonoa. Se on erilainen tuote. Ja se on niin kuin, ihmiset kaipaa erilaisia asioita. Ne ostaa kaupassa, jotkut ostaa maitoa ja jotkut ostaa piimää. Niin ei siinä ole niin kuin sen kummempaa. Että niillä on varmasti niin kuin asiakaskuntansa ja ovat ihan hyvä niin kuin lisä kaiken kaikkiaan alalle. Että mitä monipuolisempaa tarjontaa ja palvelua mekin saadaan, niin sitä enemmän ala kehittyy ja menee oikeaan suuntaan sitten. Että en yhtään pistä pahakseni niistä. Joo, siis itsekin uskon, että tämmöisten niin kuin valintojen mahdollisuus tuo kumminkin sitten ne henkilöt, jotka haluaa henkilökohtaista palvelua ja kohtaamisia, he tulee sitten teille ja sitten he, jotka haluavat vaan yöpyä jossain ja jatkaa matkaa, niin he menevät sitten toisaalle, että ei tule tavallaan semmoisia mielensä pahoitushetkiä siinä, että yliinnokas henkilö sitten ottaa vastaan ja hän kaveri haluaa vaan mennä nukkumaan ja lähteä seuraavana aamuna sitten, että mielestäni ne on tosi positiivisia lisäyksiä tähän majoituskeneen. On ja tilanteet on erilaisia. Joskus sä haluat mennä vaan laput silmillä johonkin ja sä haluat päästä vaan nukkumaan, etkä puhu kenellekään. Ja sitten taas joskus sulla on juhlapäivä, sä oot lähdössä oikeasti nautiskelemaan puolison kanssa tai jotain muuta semmoista, että sä haluat, että siitä jää oikeasti muistijälki sulle niin kuin pitkäksi aikaa. Niin sit sä valitset tämmöisen hotellin, missä on oikeasti sitä elämyksellisyyttä ja henkilökohtaista palvelua ja se, että sä tiedät, että siellä niin kuin tulee niitä semmoisia wow-elementtejä matkan varrella, niin tilanteet on erilaisia myös. Kyllä. Ennen kuin päästään Maijan seuraavaan aiheeseen, niin onnistuuko laput silmillä yöpyminen myös Volks-hotellissa? Kyllä sä joudut sen ihmisen kohtaamaan siinä, kun sä tuut tuohon sisäänkirjautumiseen, mutta toki siinä arvostamme myös, että jos sanotaan, että nyt en halua puhua kauheasti asiasta, niin aika nopeasti siitä pääsee huoneeseen. No niin, mahtavaa. Kyllä, ja sehän voi olla se sama ihminen, että, että se ei välttämättä ole eri asiakassegmentti, se on vaan asiakkaan erilainen tarve sillä hetkellä. Kyllä. Ja joo, mä oon nyt ihan varaamassa teille siis getawayta, koska hyvä, tervetuloa. Kuulostaa niin hyvältä. Hei, suomalaista näkökulmaa ja ehkä suomalaista tämmöistä tulevaisuuden näkymää, niin miten niin kuin hotellien kilpailukyky, suomalaisten hotellien kilpailukyky kansainvälisesti, niin miten te koette Volksilla tämän asian, että millä tavoin suomalaiset hotellit erottuvat? No kyllä mä sanoisin, että se on semmoinen, tai sanoisin ja toivon myös, että se on semmoinen, että siellä käytetään hyvinkin monipuolisesti sitä teknologiaa taustalla, mutta silti sitten siinä on se semmoinen lämmin kohtaaminen ja asiakaspalvelu siinä sitten yhtä lailla niin kuin isossa roolissa. Ja se semmoinen ystävällisyys ja tietyllä tavalla, että hotellit, no
löytyy toki monenlaisia ympäri maailman, mutta se missä Suomi voi vielä enemmän niin kuin saada sitä kilpailuetua on se semmoinen eksklusiivisuus, mikä on meille arkea, mikä sitten taas kansainvälisille matkailijoille on jotain ihan niin kuin käsittämätöntä ja mitä he ei niin kuin edes osaa odottaa, on semmoinen niin kuin rauhallisuus ja hiljaisuus ja se, että he saavat niin kuin nauttia semmoisesta luonnon läheisyydestä. Mekin vaikka me ollaan tuossa niin kuin Helsingin lähestulkoon ytimessä, niin siitä löytyy ihania puistoja. Siinä on keskuspuisto kävelymatkan päässä ja siitä me tehdään esimerkiksi yhteistyötä Haltia Lake Lodgin kanssa. Meillä on tämmöinen yhteinen paketti heidän kanssa 0,5 tunnin päästä, niin sä oot mini-Lapissa, missä löytyy sitten, sä voit mennä rapsuttelemaan poroja sinne ja on talvella, jos nyt sattuu olemaan lunta, niin on lumikenkäkävelyä ja sä oot oikeasti täysin niin kuin luonnon keskellä. Niin ehkä tämä kysymys olisi pitänyt asettaa enemmänkin silleen, että miten Suomen matkailustrategiaa, koska sehän tietysti vaikuttaa kaikkien hotellien kysyntään ja muuta. Mutta toi oli myös hieno huomio toi, että miten erillä tavalla ne asiat, mitkä on meille arkisia, niin että ne ei todellakaan ole sitä kaikille. Meidän vaihto-oppilaat tulee hyvin eri puolilta maailmaa ja ne on aina silleen, että siis täällä on niin ihana, kun täällä on niin raikas ilma Helsingissä. Aivan. Tiedätkö? Mutta sitten silleen, että aivan totta. Niin, että heille se on sitä. Toinen on just toi hiljaisuus. Joo. Että täällä on niin hiljasta. Kyllä. Niin ja suomalaiset osaa olla hiljaa ilman, että he vaivaantuu. No mitkä tekijät sitten tavallaan, jos nyt mennään tuohon matkailun näkökulmaan enemmänkin, niin mitkä olisi semmoisia mahdollisuuksia sekä niin kuin tietyllä lailla Suomelle, Helsingille, että teille? Mitkä semmoiset trendit tai muut voisi olla niin kuin sellaisia? No Helsingin tietyllä tavalla niin kuin puutehan on se, että meillä ei ole semmoista isoa monumenttia, mikä olisi maailman kuulu ja tänne tultaisiin katsomaan. Meiltä niin kuin Helsingistä puuttuu se, joten meidän pitää paikata sitä sitten ehkä tämmöisillä pienillä tai pienemmillä erilaisilla asioilla. Niin kyllä mä sanoisin, että toi niin kuin tapahtumapuoli on varmasti yksi iso asia ja sitä ollaan tässä nyt nähtykin, että kun Suomessa sitten on jotain isompaa keikkaa tai isompia kongresseja, niin Suomen maine on tosi hyvä ja sitä pitäisi hyödyntää vielä niin kuin enemmän, että silloin oikeasti sit saadaan niitä vierailijoita tuolta ympäri maailmaa tulemaan näihin tapahtumiin. Et se on varmasti yksi semmoinen, mutta myös noin, mitä tässä äsken jo niin kuin mainittiin, niin kaiken kaikkiaan vielä nostaa enemmän sitä tietyllä tavalla mahdollisuutta siihen hiljaisuuteen ja rauhallisuutta ja puhdasta luontoa ja ilmaa. Että kyllä ne on kaikki semmoisia, niin kuin, mitä vielä enemmän voisi nostaa, jotta me saadaan niitä ihmisiä tänne. Ja varsinkin nyt kesäaikaan Keski-Euroopassa, Etelä-Euroopassa rupeaa olemaan aivan järkyttävät niin kuin helteet. Niin myös se vielä, niin kuin, toki sitä jo jonkin verran tehdään, mutta et vielä enemmän sitä, että meillä on oikeasti kesä on ihana kesä. Sä pystyt tehdä ulkona, sä pystyt tuolla niin kuin olemaan kuumimpaan aikaan ihan helposti tuolla pihaolosuhteissa ja nauttia siitä luonnosta, mitä ei ehkä enää tuolla Keski- ja Etelä-Euroopassa pysty tehdä niin kuin kesäaikaa. Ja teillähän siis tätä vielä tukee se, että teillä on ihan huippuravintola, missä raaka-aineet on hyvin pitkälti aika läheltä. Joo, kyllä. Ja sitten sehän on myös hyvin eksoottista noille kansainvälisille, että sä voit siis oikeasti nostaa tästä tämän marja ja laittaa sen suuhun tai kuusen kerkän napata puusta ja syödä sen, niin tietyllä lailla ehkä tämän ruuan puhtauden korostaminen voisi olla kans tohon liittyen vielä. Mut joo, ja kyllä, siis kyllähän Suomea nyt the coolest place on niin kuin tyyppisesti, että millä tavalla me tuodaan se, että se Etelä-Eurooppa on todella jo tuskallinen ja tänä vuonnahan siellä tosi paljon tulipaloja tai maastopaloja ja sairauskohtauksia ja kaikkea tämä, niin se hyviä nostoja. Kyllä. Nyt päästään siihen mukavaan hetkeen, eli lähdetään vähän niin kuin paketoimaan tätä, mietitään mistä ollaan edes puhuttu tässä näin. Olisin aluksi maalata vähän tämmöistä hotellien tulevaisuuskuvaa. Kysymys,
mihin ei tarvitse suoraan vastata, mutta niin kuin mietintään. Että säilyykö henkilökohtainen palvelu tämmöisenä niin kuin kilpailuvalttina vai tuleeko siitä sitten luksustuote? Että pystytäänkö me edelleen näillä meidän henkilökohtaisilla kohtaamisilla ja personoinnilla sun muuta, niin pystytäänkö me edelleen tulevaisuudessa sitten tarjoamaan tämän tyyppistä palvelua vai tuleeko siitä sitten harvoille valituille se, että on se ihminen sen sijaan, että on se kone, joka siellä ottaa koppia sitten siitä sinun, sanotaanko, että portin avaamisesta sinne majoituskokemukseen, mutta miten Volkshotel, katsotaan 5 vuotta eteenpäin, se on aika pitkä aika, varsinkin tänä päivänä, niin miltä Volkshotel konepajalla näyttää 5 vuoden päästä? No ehkä vähän viittaan tuohon sun pohdiskeluun ekaksi, niin senhän ratkaisee vieraat. Se, että miten paljon sitä sit oikeasti arvostetaan niin kuin isomman, ehkä hölmö sana, mutta isomman massan osalta sitä henkilökohtaista palvelua, niin sehän sen määrittää, että miten paljon sitä tulee olemaan tarjolla jatkossa. Ja mä toivon, että ihmiset tietyllä tavalla ehkä korostaa jatkossa sitä vähän ehkä enemmänkin kuin näinä päivinä, että se on se ihminen siinä, että sä voit oikeasti jutella jonkun kanssa, tuut aivan vieraaseen paikkaan, niin se, että sulla on siinä joku henkilökohtainen niin kuin palvelutilanne siinä, kun sä saavut sisään, missä sä voit kysyä, että missä tässä on ruokapaikkoja tai mihin mä voin mennä lenkille tai että sen voi jo kysyä totta kai koneelta tai tekoälyltä, mutta siitä puuttuu silti se semmoinen niin kuin human touch siinä kohtaa. Niin mä toivon, että se kysyntä pysyy niin, että se pysyy Volksilla tosi isossa roolissa ja semmoisena niin kuin pääfokuksena myös jatkossa. No niin. Joo, mä mietin, oikeastaan vastasit mun seuraavaan tämmöiseen kysymykseen, että mitkä on niitä kriittisiä hetkiä siinä asiakaspolussa. Voit toki laajentaa, jos haluat, mutta mitkä pisteet siinä, kun asiakas saapuu hotellille, niin onko se saapumishetki vai se, että on tsekattu sisään ja ollaan siellä paikassa, jolloin sitten voidaan vähän niin kuin tuntua, että niin kuin tullaan tutuksi ja sitten siinä jutustellaan ja sitten tulee niitä mikrokohtaamisia tämmöisten elävien, hengittävien olentojen kanssa, jotka kumminkin sitten huomaa tämmöisiä heikkoja signaaleja ihmisistä, että ollaanko väsyneitä vai ollaanko piirteitä, halutaanko me jutella vai halutaanko olla just laput silmillä ja vaan hiljaa. Mutta tuleeko sulle jotain muita tämmöisiä kriittisiä hetkiä siinä asiakaspolussa, joissa kaivotaan edelleen ja jatkossa sitä ihmistä? No kyllä mä näen, että se kriittisin on siinä, kun astutaan siihen aulaan ja sä oot saapunut perille ja sä saat ensivaikutelmaan siitä niin kuin tiloista ja myös siitä, niin kuin miten sut otetaan vastaan. Kyllähän se määrittää jo siinä vähän sitä, että minkälaisella mielentilalla sä meet ne seuraavat lähellä olevat stepit siitä eteenpäin. Ja sitten toinen on tietysti, kun sä pääset sinne huoneeseen, sä ehdit hetken siinä niin kuin hengähtää ja niin kuin rauhoittua siihen tilanteeseen, niin se, että mitä siellä huoneessa nyt on, onko se semmoinen, mitä sä oot oikeasti varannut. Meillä esimerkiksi Volksilla otettiin takaisin tämmöiset perinteiset hotellikansiot. Ne on ihanat tämmöiset niin kuin puiset kansiot, missä on kerrottu hotellista totta kai, mutta myös siitä sit niin kuin lähialueesta ja erilaisista yhteistyökumppaneista, mitä meillä on siinä ympäristössä ja mitä me itse henkilökohtaisesti suositellaan ja tämmöistä, että sit sä voit niin kuin miettiä, että mitä sä nyt haluisit tänään. Sä voit ottaa siitä sen niin kuin yleisinfo ja sitten sä voit tulla sinne respaan juttelemaan, että mihin nyt tänään oikeasti kannattaisi mennä. Siis te otitte takas, eli se oli jo pois? Meillä oli nämä tämmöiset pädit huoneissa ja se loppupeleissä sitten todettiin, että se ei istu siihen meidän konseptiin samalla tavalla kuin tämmöiset niin kuin perinteiset hypisteltävät sivut, mistä sä oikeasti voit niin kuin itse kääntää sivua fyysisesti. Toki siellä on sitten lisätietoja, voit hakea QR-koodien avulla, että on siinäkin vähän niin kuin teknologiaa mukana, mutta silti, ja siitä ollaan saatu tosi hyvää palautetta. Ihanaa. Ja on mahtavaa, että niinku tarjotaan se mahdollisuus laittaa se kännykkä tai tabletti alas. Kyllä. Ja me silti voidaan niinku laajentaa sitä kokemusta siellä konkreettisesti lukemalla suosituksia, Kyllä. mitä te olette niinku miettinyt hartaasti ja mikä on se juttu siellä alueella ja teidän hotellissa. Just näin. Ja me tässä Finnish Hotel of Tomorrow 2.0-hankkeessa tutkitaan juurikin näitä kysymyksiä, että miten tehdään elämyksistä konkreettisempia, mikä on se huomisen hotelli, että onko se täysin digitaalinen, onko siellä näitä fyysisiä kansioita, joissa on sitten tarkoin valittuja tämmöisiä piilotettuja helmiä sitten sieltä alueelta, niin mitä neuvoja sinä antaisit muille hotelleille, jotka pohtii tätä teknologia-ihminen
tasapainoa? No tietyllä tavalla ollaan varmasti kaikki samassa junassa, että jos mulla olisi antaa neuvoja, niin me oltaisiin huimia harppauksia edellä, mutta tietyllä tavalla mä kannustan kaikkia hotelleja tekemään sitä omaa juttuaan, jotta me saadaan säilytettyä semmoinen monipuolisuus alalla ja ehkä avattua vielä jotain uusiakin ovia. Että jokainen tekee sitä omalla tavallaan ja sitten ne asiakkaat, vieraat voi sieltä sitten sen itselleen siihen tilanteeseen sopivimman palvelun valita. Eli konseptin personointi. Kyllä. Pysykää sellaisina kuin olette tai tehkää sitä rohkeammin. Just näin. Hyvä. No kuule Minna, meillä on jäljellä meidän podcastin vakiokysymys. Ja kysymyshän kuuluu, että mikä sinun mielestäsi on ihmisen ja koneen välinen suhde prosentteina asiakkaan palvelemisessa huomisen hotellissa? Tämä on todella paha. Mä toivon, että tämä olisi jotenkin jäänyt tästä matkan varrelta, mutta huomisen hotellissa, niin nyt mä näen sen tietysti tästä niin kuin omalta näkökulmalta tämän kaiken pohjustuksen jälkeen, niin kyllä mä sanoisin, että se on 50-50. Oikein hyvä vastaus. Mahtavaa. Joo, no tämä meidän suhdeluvuthan vaihtelee aina vähän niin kuin vieraskohtaisesti ja itsekin siis jälleen kerran, kun on vierailu Volks-hotellissa monta kertaa, ollut aina lämmin ja henkilökohtainen vastaanotto siellä ja kuten sanottua, yksi parhaimmista hotellikokemuksista, mitä tässä elämäni aikana on kokenut, niin kyllä sanotaanko, että se riippuu hyvin paljon asiakaspolun siitä hetkestä. Että tietyissä tilanteissa toivonkin, että pystyisin hoitamaan asiat koneen kanssa, mutta tietyissä tilanteissa niin kyllä se ihmiskohtaaminen on se hospitality-alan niin kuin se ydin. Ja heitäkin tämmöisen ihan random suhdeluvu, että 46-54. Oho, ai se olisi sun koneelle 46 tänään 54 ihmiselle, että vähän painottuu sinne ihmispuolelle. Ihan vaan tämän kontekstin ja tämän päivän fiiliksen mukaisesti. Hyvä Joel, mahtava vastaus. Tämä on kyllä siis, nyt Joelilla muuttuu prosentit. Mä en vielä tänään pysty kertomaan, että onko mun prosentit muuttunut vai ei. Hei Minna, iso kiitos, että soit meille aikaa ja tulit meidän kanssa keskustelemaan tästä tommosen pienen suomalaisomisteisen yksityisen hotellin näkökulmasta. Oikein mahtavaa, että saatiin sut tänne. Kiitos kutsusta. Tämä oli oikein mukava päästä kertomaan omia ajatuksia. Kiitos Minna. Ja kuulijoille muistakaa seurata, tykätä, klikata, tägätä, jakaa. Kaikki mahdolliset temput, millä vaan näitä jaksoja saadaan isomman kansan tietouteen. Pysykää kuulolla, katsokaa. Tästä on videomateriaalia tulossa myös sitten. Siellä ollaan. Ja ensi kertaa. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kuuntelet tai katsot podcastia Huomisen hotellissa ihminen vai kone? Tämä podcast pohtii ja luo keskustelua siitä, missä suhteessa meitä palvelee ihminen ja kone tulevaisuuden hotellissa. Miten teknologiset ratkaisut voivat mullistaa hospitality-alaa ja kuinka pitkälle ne kykenevät asiakaspalvelussa? Onko henkilökohtainen palvelu ihmiseltä ihmiselle tulevaisuudessa luksusta? Pyrimme löytämään käytännönläheisiä ideoita, inspiroivia esimerkkejä sekä strategista näkemystä tulevaisuuden haasteisiin ja mahdollisuuksiin. Podcastin taustavoimana on hanke Finnish Hotel of Tomorrow 2.0. Hankkeessa toimivat Haga-Helia ja Metropolia. Uusilla ja testatuilla palvelukonsepteilla sekä kiinteistöteknologisilla ratkaisuilla tuetaan majoitus- ja rakennusalan liiketoimintaa. Hankkeen rahoittaa Uudenmaan liitto ja Euroopan unionin Euroopan aluekehitysrahasto EAKR. Ja moikka! Mun nimi on Joel Pakaleen. Opetan Haga-Heliassa lehtorina palveluliiketoimintaa ja olen työskennellyt sekä hotelleissa että teknologia-alustojen parissa. Minua kiinnostaa eniten se, miten teknologia voi itse asiassa auttaa ihmisiä kohtaamaan aidosti. Uskon, että teknologia ei vie inhimillisyyttä pois. Se vapauttaa sen. Antaa meille enemmän aikaa keskittyä siihen, mikä vieraanvaraisuudessa todella merkitsee. Ja moi! Mä oon Niemelän Maija, ravintolaliiketoiminnan lehtori Haga-Heliasta. Mulle on kertynyt työkokemusta 20 vuotta ravintoloista ja tapahtumista. Minulle henkilökohtainen palvelukokemus on arjen luksusta.
Ja mä nautin tosi paljon onnistuneista kohtaamisista ihmisten kanssa. Sekä itse asiakaspalvelijan roolissa että palveltavana.